nähty jengi kasaan. Ei olla nähty pitkään aikaan. Ja muistatko sen bemarin? Äijällä on se vieläkin. Miksei mentäis sillä kaupunkiin? Tehtäis kaikki niin kuin ennen. Ja niin istun uudelleen, penkin vanhan peltin. Mikä ajaa tietenkin, se on sen faijan auto. Mikä meistä hiljaisin, Mauri taas kova äänisin. Rävi kanta kirja maalikko, minä joukko romantikko. Mikä on faijan peltin, pyörä pyörii uudelleen, se vielä kerran kuljettaa. Kovaa tapeltiin, nyt se mua selkään näimättä, nasta nähdä vahaistata. Mika hiljainen on edelleen, muu kertoo, että hoitin. Se olis saanut vaimolta, mutta kukaan ei kysy suoraan. Lauri on nyt liikenteessä, tekee iljohtia, kuka ties. Ei ennen juonut tippaakaan, nyt ekana meistä sammaltaan. Ja kiroo paskaa elämää. Sanoit, ettei jaksais yli. Ja kaikki ovat hiljaa. Minäisen hiljaa. Mitä on paljon perheen? Minä on kyllä. Se vielä kerran kuljetaan. Vanha kaikki kohdalla. Mitäköhän mahtaa olla? Mä oon tämmönen vastaus nimittäin jättyviä semmosen ihan aivan mikroskooppisen pienen epäilyksen siemenen Itämaan varmaan kelastisen sydämeen. Ja mä kysyn teiltä uudestaan. Onko Espoossa tänä iltana kaikki kohdallaan? Eiks niin? Nyt mä uskon teitä. Me ollaan samalla sivulla. Jatketaan tarinaa. Kyllähän me hauskaa pidettiin, kaikki vanhat mestat kirrettiin. Monia vaan ei ole enää, musa hikin kasvaa enää. Iltaan toisensa päätöksen sai, kun Rami iski huonon naisen. Toistemme perään huudeltiin, tämä täytyy tehdä uudelleen. Viikko tästä eteenpäin, ja vikan kaupungin. Kiinneleitä silmissä, sanoi Lauri hengen isä. Se eilen löydettiin, kuolleena Lauri löydettiin. Keskiä ei mitään. Ei mikään